Hyvää päivää, hyvät katsojat, ja tervetuloa tänne Lempäälän Kokkovuoren haulikkourheilukeskukseen seuraamaan taitokaari trap-kisa. Se on myös Beretta Cup-osakilpailu. Täällä on komean kesäinen sää, toistosataa kilpailijaa, joten kyllä kelpaa. Tässä ohjelmassa näemme myös tunnelmia vammaisten ampumakoulusta, joka riemukkaasti järjestettiin eilen tällä radalla. Ja vierailemme perinteisessä Kokkovuoren avointen ovien päivässä. Siellä kannattaa kyllä vierailla ihan oikeastikin, mutta tunnelmia tässä ohjelmassa. Kuudes taitokaari Trap keräsi jälleen toista sataa ampujaa Kokkovuoreen nauttimaan ihmeellisen helteisestä toukokuun päivästä. Huhut Kokkovuoren hienosta tunnelmasta ovat kiirineet Lempäälän kunnan talolle asti, joten kunnanjohtaja Heidi Rämö päätti tulla tsekkaamaan fiilikset aivan henkilökohtaisesti. Nyt kun tulin ekaa kertaa tänne tutustumaan, niin oli hienoa nähdä, että täällä porukka tuntee toinen toisensa, mikä kertoo, että tämä on yhteisöllinen laji. Ja tässä tsempattiin ja kyseltiin kuulumisia ihan luontevasti tuossa radan varrella, että ei ollut mitään sellaista jäykkää tunnelmaa. Että se on hienoa, että tsempataan toinen toisiaan. Ja sitten todellakin se pistää silmään, että täällä on nuoresta vanhaan, että tämä on siinä mielessä hieno laji, että ei rajaudu ikään tai ei myöskään sukupuoleen. Että naisena mun täytyy sanoa, että on hienoa huomata, että täällä on tyttöjä ja naisia mukana. Oikea urheiluseura järjestää urheilumahdollisuuksia kaikelle kansalle. Pohjois-Hämeen ampujien haulikkojaos on vuosien ajan toteuttanut iloista yhteisöllistä tehtävänsä järkkäämällä ampumakoulutusta erilaisille ryhmille. Vammaisten ampumakoulussa on aina todella hilpeä meno päällä. Miten tärkeää se on, että urheiluseurat järjestää tällaisia vammaistapahtumia? Me ei niin kuin liittona pystyttäisi tällaisia järjestämään, että täällä on olosuhteet ja täällä on osaaminen. Ja sitten se, että musta on vaan tosi tärkeää, että vammaisille ihmisille on erilaisia mahdollisuuksia ja sitten tulee sellainen olo myöskin, että ollaan siellä missä kaikki muutkin. Että jos tullaan ampumaan haulikolla, niin tullaan ampumaan haulikolla, eikä sillä oikeasti väliä, että oletko mies vai nainen vai onko sulla vammaa vai ei. Että kyllä nämä on niin kuin paikkoja, jotka yhdistää ihmisiä ja antaa mahdollisuuden. Ja jos ei ole niitä tapahtumia, niitä helppoja, matalan kynnyksen tapahtumia, niin ei sitten kyllä tule myöskään harrastajia. Ja se, että kun pääset ensin vertausryhmässä kokeilemaan muiden kanssa, niin sen jälkeen kyllä se harrastuskin sieltä sitten löytyy pikkuhiljaa. Pääsee ainakin kokeilemaan, että olisiko tämä mun juttu. Yes. Se meni hyvin. Yes. Osumisen riemu on suuri, mutta jo yrittäminen tuottaa iloa. Tästä riemumielisestä asenteesta olisi monella urheilijalla opittavaa. Tässä on hauskaa se, että tässä kehittyy koko ajan ja tämä on mukava harrastus ja täällä on kiva käydä, täällä on hyvä porukka ja kyllä tämä aurinko on, mutta on tosi mukava. No ainakin kun osuu, noin hyvin kuin sinne. Kyllä, joo, kiitoksia. Myös Tampereen johtokeskuksessa on pongattu Kokkovuoren keskuksen monipuolinen toiminta väestön hyvinvoinnin edistämiseksi urheilutoiminnan avulla. Pidän hyvin tärkeänä sitä, että on urheiluseuratoimintaa, joka on hyvin matalalla kynnyksellä ja järjestää toimintaa esimerkiksi kehitysvammaisille tai lapsille ja myös sitten ikääntyneemmille. Että hyvin tärkeää toimintaa. Niin, ettei aina olla vaan hakemassa sitä mahdollista olympiasankaria. Niin, että kyllähän siellä ne on toki tärkeitä olympiasankarit ja huippu-urheilu. Ne tuo esikuvia ja tietyllä tavalla unelmia siihen ja varmasti motivoi paljon harrastajia, mutta kyllä tämä urheiluseuratoiminta, niin kuin yhdistystoiminta ylipäätään on paljon laajempaa ja yhteiskunnallisesti merkittävämpää kuin pelkästään sen huippujen tuottaminen. Näyttää ihan valtavan helpolle ja ohjeetkin oli kauhean yksinkertaiset ja ohje ammui vaikka kuinka monta kertaa ja kokeili. Ihan pienen pieni kärpänen purasi siinä samalla ja voisin kuvitella, että vaikka tätä kuinka harjoittelisi, niin sieltä aina löytyy sellaisia, missä voisi olla vähän parempia. Kesäinen keli ja rento tunnelma sopivat hyvin näihin kisoihin. No mitä, onko kova kunto? Hirveä. Mä oon niinku mieltä sanoa aika, että mä oon hirvees kunnossa.
Ei vaan käynyt 3 kertaa tänä vuonna radalla, että, se, että revitään siitä sitten. Voi mennä hienosti. Entäpäs siellä? Ei ole hyvä päivä tulos. No, tämmönen keli. Mun etukäteen sano. Kaikki on sitten positiivista, mitä tulee. Niin. Jokainen särkynyt kiekko on iloinen ylä. Kyllä näin. Onko siellä sama meininki? Joo, kyllä se näin on. Millä tunnelmalla tänään? Hyvillä tunnelmilla. Onko treenannut paljon? Lähes joka viikko. Joo, ja tuntuu siltä, että hyvä tulos voisi tänään tulla. Todennäköisesti. Ja mikä on tulostavoite tänne? Jos sitä tasasta 17-18 pystyisi ampua, niin se olisi ihan hyvä. No katsotaan, mikä. Rieppolan Pia iloitsi siitä, että Arpa antoi hänelle mestariampujan vieruskaveriksi radalle. Huippuampuja, ennätyksen ampunut mies ampuu vieressä. Sehän tarkoittuu välttämättä. Ihan väkisin. Pitää ottaa siitä kaikki taidot itselle. Onko treenannut jo kovasti? Tarpeeksi. Ja tulostavoite? Ei ole. Katsotaan iltapäivällä. Nuorten sarjassa hienoja tuloksia tehnyt Pohjois-Hämeen ampujien oma poika Arttu Eskola lähti rauhallisin mielin tavoittelemaan tasaista suoritusta kotiradalla. Hänen ensimmäisen kierroksen tuloksensa oli 19, joten mukavasti lähti Artun kisa liikkeelle johtoasemassa. Miesten puolella Ari Heikkiniemen päivä lähti varsin aurinkoisesti liikkeelle. Ensimmäinen sarja päättyy tulokseen 23. Se ei kuitenkaan riittänyt johtopaikalle, sillä peräti 3 ampujaa sai täydet 25 kiekkoa rikki ensimmäisellä kierroksella. Nappialun ampujat olivat Markus Beckman, Pasi Saarinen ja Timo Nissilä. Kyllä se alkaa aika mukavasti, kun joka kisassa on aamut alkanut huonosti. Aamun ensimmäiset saavat. Nyt lähti 2-3, niin aika tyytyväinen. Mitä se, kun mä katsoin tältä kameran läpi sinua, kun sä ammuit ekoja kertaa, niin pudistelit päätä, vaikka ne osumia olivat. Että menikö se jotenkin väärin? Menikö väärin? No joo, se teknisesti oli huono laukaus. Niin joo. Lähti vähän niin kuin väärin liikkeelle. Okei, mutta se korjaantui sitten. Se korjaantui siinä. Janne Piilman aloitti hienosti, mutta hermot pettivät viimeisten kiekkojen kohdalla. Mitenkäs sinne loppuun nyt tuollaisia tuli tuollaisia punaisia pari? Aa, hermot ei ilmeisesti kestä vaan. Joo, mutta komiasti kyllä oli tuo alkupuu. Joo, meni tällä rakkaan. Mitenkäs se päivä muuten on? Miltä tuntuu? Päivä on kaunis kyllä, mutta vähän jännityksestä alkanut. Onko tää kauden eka kisa vai onko ollut jo monessa? On, tää on 4. kisa jo. Okei, no sullahan on jo pitkällä. Yhdessä kappiin tässä mennyt jo vähän. Sää meni melkein niin kuin mukavasti. Hyvin se meni. Onko tää päivä nyt oleva tällainen hyvä päivä? Toivottavasti. Ootko ampunut paljon tänään? En oo. Ensimmäinen kisa. No niin, siitä se lähtee komiasti. Katsotaan miten käy. Kyllä. Naisista parhaiten aloitti Jaana Rantasalo. Hän rikkoi 22 kiekkoa. Myös Sari Valtari pääsi 20 paremmalle puolelle 21 kiekolla. Paula-Maria Pälsynaho oli varsin iloinen 19 kiekon aloituksestaan. Sulla rupesi vähän kulkemaan? No rupes kulukee. Kuinka se niin löytyi nyt vaihdiin? En minä tiedä. Keskittyminen ehkä oli sillä melko lailla kohilla. Onko reenannut paljon tälle keväälle? No niin kuin 4. ykkösrapin kisat. Ja reenannut on 2-3 kertaa viikossa. En hirviän kauan aikaa, mutta tälle keväälle kuitenkin. No, katsotaan pysyykö tahti loppuun asti. Joo, saapa nähdä, niin. Se on tekeminen. Niin. Joo. Marjo ja Merja puolestaan särkivät avauksessa vain 16 ja 17 kiekkoa, mutta olivat silti iloisia. Herrinne kirjoitti vähän pinnalle. Ai. Tän olla ylikunnossa. Joo. No se on tällä säällä se. Jätskiä pitäisi vetää. Joo, ja vähän jotakin villikokea. Joo, ehdottomasti. Joo, jäätä. Mutta onko tää jäätä? Ei.
Joo, meillähän mennyt taas loistavasti. Neljännen kerran yli 100 kisaajaa taas tänne. Ja ilmakin suosii aika hyvin. Ja ei ole mitään konerikkoa eikä mitään tullut. Että, ja porukka on tykännyt. Niin mikäs täällä? Tää on mennyt hyvin. Minkälaisia tapahtumia teillä Kokkovuodessa tänä kesänä tulee olemaan? No meillähän tulee vaikka mitä täällä. Meillä on avomenovien päivää ja sitten meillä on pari kolme isoa kilpailua vielä. Ja tykypäiviä ja ampumakoulutuksia ja ampumakouluja. Että ottaa yhteyttä tänne päin, niin kyllä tänne kokeilemaankin pääsee. Niin, vaikka ihan yksityishenkilöporukalle ei tarvitse mitään suurta laumaa kehittää. Vaikka yksi soittaa mulle, niin pääsee kokeilemaan. Idea on se, että molemmat silmät auki, kun ne on mulla täällä hirveän paljon oppilaita. Kokkovuoren avoimet ovet päivään mahtuu monenlaista toimintaa, ei pelkästään ampumiseen ja urheiluvälineisiin tutustumista. Tänäkin keväänä aurinkoista toimintalauantaita saapui viettämään mukavan kokoinen joukko iloisia ihmisiä. Tuohon on sanonut päivää. Pyydätte kiekkoon, niin silloin sormi liipasi. Tuo kähkinäpuu syystä koskessa, niin itse on pekkasit kiinni. Selvä. Tämä on esimerkiksi hyvä. Elikkä se silmä pitää olla ihan tuossa kiskolla. Täältä laittaa käden. No, ihan kivalta ja jännitti vähän se alussa. Mutta ei se sitten, kun selvisi vähän auttamaan, niin ei se sitten enää jännittänyt niin paljon. No, kyllä mä kuvittelin, että se olisi ollut vähän vaikeampaa, mutta kyllä se oli aika helppoa. No, se oli ihan kiva ja kun vielä muutamaan osukin, niin se tuntui vielä mukavammalta, mutta kyllä aika kaukana se on, että sen niin kuin ymmärtää, että miten se oikein toimii. Nyt sä et pysäyttänyt. Seuran aktiiviporukalle nämä kekkerit ovat tietysti kovaa talkootyötä, mutta mukavaa vaihtelua perustoimintaan. Yleisön ammuttamista ja tämmöistä yleistoimintaa, makkaraa ja makkarasoppa ja kahvia ilmaiseksi porukat. Vähintään kerran vuodessa nämä avoimien ovien päivät ja sitten tämmöisiä tykypäiviä ja yleisöammutusta on silloin tällöin kesän aikana. Kuntapäättäjien kannalta tällaiset aktiiviset urheiluseurat ovat tärkeä osa kyläyhteisön elämää. Ja on vilkkaalla seuratoiminnalla myönteisiä talousvaikutuksiakin. Pirkkala on kaikkein lähin kuntakeskus ja tietenkin Pirkkalan kanssa teette paljon yhteistyötä. Eli siellä on koulun kanssa, sitten on näitä eri tilaisuuksia ja Pirkkalan kuntahan tukee muun muassa tilojen antamista. Mun mielestäni tämä on erittäin hyvää yhteistyötä. Pohjois-Hämeen ampujat ei ole sillain pyytämässä rahaa suoraan, mutta ehkä justiin tämmöistä tilaan tukea tai muuta vastaavaa. Ja sitten taas kunta saa aika paljon niin kuin Pohjois-Hämeen ampujilta. Joo. No, niin kuin näkee, että viime viikonloppu meillä oli isot kilpailut täällä on toista 100 kisaajaa tässä, niin kyllä se nyt joku sen markan tai korjaan euron jättää paikkakunnallekin. Totta kai, ja sitten kun peilaa näihin tuleviin hankkeisiin, esimerkiksi Pirkkalan hotellihanke, niin mahdollisesti niin se olisi yksi, mikä tämä toiminta kyllä varmasti tukee sitä myöskin. Että tämä on molemmin puolien semmoinen win-win-tilanne, että ei tässä ole kummallakaan mitään hävittävää, päinvastoin. Ja taas todistettiin, että haulikkourheilu sopii lähes kaikille. Ikärajoja ei ole suuntaan eikä toiseen. Kisapäällikkö Janne Hokkasen oma ammunta ei mennyt aivan nappiin. Kiekkoja pääsi ehjänä maahan asti aivan turhan paljon. Mutta ei se Jannen kisatunnelmaa pilannut. No joo, 10. Ekas kun vetää 8 ohi, niin käy vähän jänskättää, että saako 10 käy sillä kierroksella. En tiedä, mitä kävi.
No se kylläkin poistaa sitten kisajännityksen lopulta kierroksilta. No joo, se on silleen, että ei tarvitse ainakaan jäskättää, että pääsee kuuden joukkoon. Että. Täällähän on aivan ympärivuodista toimintaa ja näköjään niin kuin kehittyy, koska tuossa on uusi komia mökki nousemassa. Mikäs tämä uusi rakennus on? No siihen tulee meidän toinen paviljonkin, kun meillä tuo toinen käy tuolla vähän tuossa niin sanotusti pieneksi ja vähän matkan päässä, niin tehdään tuohon toinen. Ja tosiaan, kun me ollaan ympäri vuoden auki, niin pitää täällä puolella olla joku paikka, missä olla ja pitää vähän parantaa palveluita. Tähän lajiin kuuluu, että kiekot lentävät radoilla eri tavalla. Matalalentokiekot tuottavat aina päänvaivaa monille ampujille. Monesti voittajan palille kavunut Markus Beckman ei saanut sihtiään sovitettua matalille kiekoille. Ja tämä rata pudottikin miehen tänään kärkikamppailusta. Ja mikä on tämän radan erityispiirre? No matala kiekko on aina vaikea, että ampuu helposti yli. Että. Paljonko sinne sitten on eroa siihen korkeaan kiekkoon? Mitä metriä? No, normikiekko on semmoinen 2,5-2,6 ja tää oli noin 2 metriä. Mä vedän yli liian. Jos mä maltaan odottaa ja katson kiekkoa, niin silloin osuu. Mut heti jos mä lähtee liian aikaisin, niin mä, se menee yli. Eikö se asiaa, kun tietää tuon, niin eikö, no tietää joo, mutta se on niin vaikea vaan jotenkin. Että se on aina ollut myrkkyä mulle nämä matalat radat. Että. Se taitaa olla tällä lajin yksi viehätys. No sitä se on joo. Että täytyy vaan reenata enemmän niitä matalia kiekkoja. Miehistä päivän tarkin oli Timo Nissilä, joka päihitti kakkoseksi tulleen Joonas Pyhälän 3 pisteellä tuloksellaan 91. Markus Beckman ja Ari Heikkiniemi päätyivät lopulta kaksintaisteluun 3. sijasta. Shoot offista heidän välillään ammuttiinkin aika monta kiekkoa ennen kuin tilanne ratkesi. Kumpikaan ei tietenkään halunnut pronssista luopua. Niin siinä lopulta kävi, että Beckman hävisi shoot-offin 7-8 ja pronssi lähti Heikkiniemen matkaan tänään. Sehän oli tiukka taistelu. No se oli tiukka taistelu. Mutta sulla on hyvin alkanut päivä, niin ei se nyt ihan huonosti loppunut. No matalat radat, tämä rata ja tuo laitimmainen matala rata oli semmoinen ongelma tänä päivänä. No monelle ollut, että yli menee. Yli menee. Että eikö niitä sitten harjoitella samalla lailla? No mä en ole harjoitellut niitä niin paljon, että... Nyt taitaa olla aika sitten vähän käydä matalalla radalla. Kyllä, nyt on sen paikka, että kyllä. Matalakiekko treeneihin joutuu perehtymään myös Arttu, jonka kisa alkoi komeasti, mutta meno tyssäsi tylysti mataliin kiekkoihin. Pettymys on karvasta niellä. Tämäkin kuuluu urheiluun. No, mikä viilis? Menikö, tuliko jotenkin niinku... Huono hetki nyt tässä. Tuli se. Huono hetki. Se ei ole hauskaa. Ei oo. Sitä ei tiedä mistä se johtuu. Se vaan tulo. Hätäilee ja ei saa kiekkoa kiinni. Ei tähän matalaan kiekkoon. Eli matalan kiekon reenä ja lisää. No. Näin se on. Okay. Nuorten sarjan paras oli Viljami Teirikangas tuloksella tasan 70. Naisten sarjassa viimeinen eli 4. kierros oli yllätyksellinen monelle ampujalle. Paula-Maria Pälsynaholle se valitettavasti tarkoitti täydellistä romahdusta. 3. kierroksen 23 kiekosta 13 rikottuun kiekkoon. Tämä on mulle ensimmäinen kausi yleensäkin, kun mä tätä ammun, tätä koko ykköstrappia. Okei, okay, joo. Joo, mutta olipa hankala. Oli hankala. Oli hankala saada jotenkin kiinni rytmistä ja yleensäkin. En tiedä mikä oli, mutta ehkä pikku väsähys. Minkä takia muuten tykkäät haulikkourheilusta ylipäänsä? En mä tiedä, että mä oon semmoista hyvää reeniä mun impulsiivisuudelle ja keskittymiskyvyttömyydelle ja tarkkaavuushäiriöisyydelle. Että... Ja en mä tiedä, mä vaan tykkään tästä. En osaa sen kummin sanoa, mutta koukusta on tähän varmaan lopun iäksi. Ensimmäisen kierroksen parhaan tuloksen ampunutta Jaana Rantasaloa kadonnut vire haittasi niin paljon, ettei sitä tunnetta voinut pukea sanoiksi. Naisista paras oli Lotta Seppinen, joka tänään pystyi ampumaan nousujohteisesti parantaen loppua kohden. 2 viimeistä sarjaa ventti tuloksella 2-1 ja yhteistulos 78 vei voittoon tänään.
70-vuotiaissa ampuva Euran seudun ampujien Olavi Soini kuului tämän päivän iloisiin onnistujiin. Hän jäi vain yhden kiekon päähän itselleen asettamasta tavoitteesta, joka oli 90. Soinilla on vahva rutiini vuosikymmenten kokemuksen myötä. Hän vei 70-pisten voiton 7 pisteen erolla kakkoseksi tulleeseen Matti Honkaharjuun. No kyllä se vähän harmittaa, kun piti raada 90 kasaan, mutta jäi yhtä vaille, niin sitten tuo viimeisen tähden. Mutta alku oli samanlainen kuin viime vuonnakin täällä, että sama 89 tuli. Joo. No mitä jos olisit saanut sen 90, niin... Ei mitään, olisin ollut vaan tyytyväisempi. Niin, juuri näin. No, olisiko se ollut ennätys tai... Ei, kyllä mun ennätyksi on paljon isompikin, se nuori malta jältä, mutta... Mutta näille jäljellä se olisi ollut kova tulos. Joo. Viisikymppisten sarjan kärkipaikoista käytiin tiukkaa kamppailua. On muuten pakko mainita, että 50-pisten voittotuloksella ei olisi tänään voitettu 60-pisten tai 70-pisten sarjaa. Hyvä tulos 87 kuitenkin on. Ja Juha Vilenius oli 50-pisten voitostaan syystäkin onnellinen. Eli ennen ei ole kotiralla tällään pärjännyt, että tänään meni tosi hienosti ja harjoituslaukauksia ei kauheasti ollut alla ja tänään meni ihan yli odotusten. Ja moni puhuu, että ykkösrata on hirveän vaikea, että se on matala, mutta mä menin ennen sarjaa kattoon sitä. Ja pääkoppaa vaan se, että ei se ole mikään matala, että se on samanlainen kuin muut. Ja se menikin ihan hienosti sitten se matala rata. Tässä lajissa on vissiin justiin tuosta pääkopasta paljon kysymys, että miten saa sen hallintaan ennen kisaa, niin sitten menee hyvin. Joo, että pitäisi jättää kaikki semmoiset ylimääräiset asiat pois ja keskittyä vaan siihen kilpailuun. Ja periaate on se itsellä, että mä en käy ikinä katsomassa tuloksia etukäteen taululta. Että jos näkyykin, että nyt ollaan toisena tai ykkösenä, niin se voi taas niin mennä tänne pääkoppaan, että se viimeinen sarja meneekin sitten ihan ryömiä. Tuolla tulostaululla näkyy semmoista vaihtelua monella ampujalla tänään. Mikähän siinä? No, kausi on vielä alulla ja kyllä varmaan pikkusen vaikuttaa tässä se, että oli laitettu nämä, että on matala korkea rata. Kyllä sekin vaikuttaa, mutta kaikille se on sama. Joo. Ja mulla ainakin näköjään nyt niin matala toimi, yksi korkea toimi ja yksi korkea meni ihan poskelle. Et puuttuu semmoista rutiinia vielä tässä vaiheessa kautta. Täällä on kilpasiskot niin tosi hyviä niin kuin nämä kaikki sarjakaverit, ne aina tsempataan toisiamme. Tämä on mun mielestä on hyvän tahtoista tämä, varsinkin kansalliset rapia. Taitokaari Trap kisataan jälleen ensi vuonna. Tervetuloa mukaan silloinkin. Ja tervetuloa myös Kokkovuoren avointen ovien päivään tai milloin vain tutustumaan haulikkourheiluun ja Kokkovuoreen. Toivotamme hienoa ampumaurheilukesää kaikille.